No niin, Caprisesta tämmönen myyntivideo vielä, koska tajusin itse tuossa päivänä eräänä, että en kyllä pystyisi tällaista tee se itse autoa ostaa, mikä tekniikan mukaan on myynnissä, mutta mistä ei edes tiedä lähteekö se käyntiin. Niin kävin eilen ilmaamasta bensapumpun, nyt toi vähän vettä mukana, että saa tonne syyleriin täytettä, se ei ainakaan ihan loronavuua. Sitten huomasin, että tulpan johot oli lainattu johonkin toiseen projektiin, mutta sitten sen pitäisi varmaan lähteä käyntiin. Se on ollut mulla tossa hetken nyt virta päällä ja ihan vaan, että saadaan kompurat hiljaiseksi, koska se on kytketty silleen, että kun kääntää virrat, niin nää lähtee möyryymään täältä. Tuo säiliöpainemittari on vähän huonostunut toisen kompuran takaa, mutta siellä nyt on se 16 baaria kuitenkin. Kontissille on tää hallintapulikka ja takapenkki pelaa kiinni. Sinne voi, persettä voi nostella ihan halutessansa. Joo, eipä mitään. Ehkä en oo koittanut tätä siis käyntiin vielä itse. Ajattelin, että tämähän on ihan varma peli, että ei oo muuta kuin käy narauttaa. Niin tosiaan tulpajohot laitoin paikalle ja muuten on kaikki pölyt vielä siellä. Ja vettä on syylerissä, niin ei kai siinä muuta kuin kääntää avaimet sitten. Kai se lähtee. Nostelin nämä penkitkin sisään. Ja pyyhkiössä joku vipa silloin. Tihkuasento koko ajan päällä. Niin. Ei kiinnosta se nyt. Testataan. Putket loppuu auto alle, niin on meteli aika kova. No niin, jarruja ei ollut sitten, niin peruutin omaa autoon päin, mutta tästä hätää on. Ja jos ei äskeiseltä metelit kuulu, niin jarrujahan ei luonnollisesti ole, kun se taka-akseli on ollut irti, eikä tässä ole niitä yhtään katseltu, niin peruutin sit omaa autoa päin. Tulipahan parempi myyntivideo. Jääpähän mieleen. Mut joo, käyntiin lähtee.